Moikka! Tervetuloa mun Neule-kanavalle, eli Palasia arjestamme kanavalle. Mä oon Riikka ja näytän taas täällä teidän neuletöitä. Mulla on nyt useampia valmiita töitä ja sitten on tässä yksi keskeeräinen, joten aloitetaan tietenkin niistä valmiista töistä. Ja eka valmistyö on se, joka löytyy täältä Villasukat kirjasta. Eli tämä on lainen 52 kertaa villasukat ja tämä osa kakkonen. Ja tämä on se mun 7 päivää 7 aloitusta haasteen viimeinen työ. Eli nämä oli nämä patenttineulossukat. Tämä on tämmöinen siis kuin Raus. Eli tämmöiset aika pitkät sukat, joissa on patenttineuletta ja sitten tuota joustinneuletta. Ja tässä ohjeessa on 3 kokoa. Ja tässä sanotaan, että tähän pienimpään kokkoon menisi niin kuin 100 grammaa, mutta näihin 2 isompaan menisi sitten vähän enemmän. Ja mä otin tuossa tuon kakkoskoon ja tekin sen mukaan sukat tämmöisestä Sulo Super sukkaangasta. Eli tämä koostumus on siis 75 villaa ja 25 vahviketta. 100 grammassa on 400 metriä ja tämä sävy on tämmöinen kuin neiti-ihminen. Ja tässä on nyt tämä jämä, mikä mulla tästä jäi. Eli aika tarkoin kyllä käytin tämän langan. Mähän neuloin näin silleen, että mä neuloin ekaa toisen ja sitten toisen. Ja mä kokeen vähän jännitti, että riittääkö tuo lanka. Mutta onneksi se riitti. Eli täällä on nyt nämä valmiit sukat. Mä oon neuloin nämä 2,25 mm puikoilla. Ja ainut muokkaus, minkä mä tein ohjeeseen, on se, että tästä patenttineulososiosta mä tekin ihan pikkusen lyhyemmän. Eli mä en tarttunut ihan niin pitkiä sukkia, mitkä oli tuossa ohjeessa. Ja sitten mä testailin niitä, että kun sen laittaa tälle ryttyyn tämä varren, niin ne oli kyllä tosi sopivan mittaiset. Ja punnittiinkin nämä, niin nämä paino 105 grammaa. Eli tämä kerä oli ollut ihan pikkusen ylipainoinen. Eli kävi aika tuuri, että mulla riitti tämä lanka. Mulla on 36 numero jalka, niin nämä on siis mulle sopivat. Eli täällä on kierretty joustin täällä varressa, sitten on tuota patenttineuletta ja sitten on joustin tuossa sanilikassa ja sitten tässä jalkapöydän päälläkin vielä. Sitten on ihan vahvistettu pyöriä kantapää ja leviä nauhakavennus. Ja nämä tuli sitten loppujen lopuksi yllättävän nopea valmiiksi, että en ole pitkään aikaan neulunut tätä patenttineuletta ja silloin kun mä autin tämän haasteen aikana, niin mä sain sen eka varren tehtyä ja sitten tämä jäikin vähän tauolle, kun tuntui, että en jaksanut näitä tehdä ja näillä ei ole mikään kiire. Mutta sitten otin nämä viime viikolla työalle ja mähän sain äkkiä tehtyä tuon varren ja sitten viime videon jälkeen onkin tehnyt tuon käreen. Suosittelen kyllä tätä mallia. Ainut vaan on, että kannattaa tosiaan olla sitä lankaa reilummin tai sitten tekee sitä varresta huomattavasti lyhyemmän. Voisin vielä tässä toisesta sukasta näyttää, että miltä tuo patenttineulos näyttää tänne toiselle puolelle. Eli tämä on se nuoria puoli nytten ja tässä on tämä oikea puoli. Eli tämä on vähän niin kuin tämmöistä tuplaneulosta tai kaksinkertaista neulosta. Eli kun siinä nostetaan niitä silimukoita, niin siitä tulee tämmöinen tosi kuohkea tästä pinnasta. Tosi kivat sukat ja nämä tosiaan tuli mulle itselle, kun mä oon saanut ihanalta neuleystöltä tämän langalla hajaksi. Ja näihin tosiaan meni 105 grammaa lankaa ja nämä on 36 kokoiset sukat ja tehty tuolla ohjeen keskimmäisellä koolla. Sitten muut valmiit työt, mulla on tämmöisiä pieniä töitä. Eli mä viimeksi näytinkin, että mulla oli suunnitteilla käyttää niitä jämiä, joita mulla jäi tuosta haasteesta. Ja tähän voisin sen verran sanoa, että mä olin viime viikon loppuna neuleleirillä. Eli semmonen pohjoisen neuleleiri kuin Portti. Ja mä olin siellä perjantaista sunnuntaihin ja mä neuloin siellä aika paljon. Eli nyt nämä kaikki valmiit työt mä oon neulonut siellä. Ja mä voisin laittaakin tähän päälle, tai on jo laittanut joitakin kuvia sieltä. Ihan hirveänä en ottanut kuvia. Enemmän mä keskityin vaan tutustuu uusiin ihmisiin, uusiin neulojiin ja sitten neulomaan. Ja tietenkin siellä oli tosi hyvät ruuakki. Eli se on semmoinen Törmälän tila Siikajoella Oulun ja Raahen välissä. Ja siellä tosiaan suuri osa oli torstaista sunnuntaihin, mutta mä olin sitten perjantaista sunnuntaihin neulomassa. Ja ensimmäinen työ, minkä mä siellä tein, oli tämmöiset alkutossut. Eli mä puhuinkin, että mä voisin tehdä vauvalahjaksi näitä tossuja tästä Langin Super Socks 6-säikeisestä langasta. Eli tää on
tää kerä ollut 150 grammaa ja tässä on ollut 410 metriä. Ja mä otin sitten 3 mm puikot ja tekin tämmöset tossut. Mä haasteen aikana tekin tämmöset yhdet ja nyt tekin nämä toiset. Eli tää ohje löytyy Raverystä ja tää on mun suunnittelema. On siellä maksullisena. Eli tässä on tämmönen pitkä tämä varsi, jonka saa taitettua. Ja sitten tämän neuloksen ansiosta tää vennyy tosi hyvin. Ja mulla oli näissä 3 mm puikot, kun tää lanka on ihan pikkusen ohuempi entä siinä ohjeessa. Ja nää painaa semmonen suunnilleen 27 grammaa nää sukat. Ja nämä oli tosiaan ensimmäinen työ, jonka mä neuloin siellä neulileirillä. Ja sitten toisena työnä tekin tämmöset sukat tuolle meidän vauvalle. Eli tämä on sitten tästä toisesta jämästä. Eli tämä on tätä Wilhelmi villasukkalankaa. Eli tässä on 70 suomalainen lampaanvilla, 30 tenseli, 100 grammaa on 400 metriä ja taasävy purkundi. Ja tästä mä tekin haasteen aikana kämmekkäät ja on neulon sitä ennen tämän paijan, niin nyt tekin sitten vielä sukat. Ja mä aloitin nämä kädestä, neuloin kaksi yhtä aikaa ja mä olin sitten lähtiessä suunnilleen mitannut, niin kuin, että minkä kokoinen meidän vauvan jalka on ja sain niin kuin tämmöisen mitan tästä ja tekin sitten ihan pikkusen isommat. Ja ne olikin kyllä tosi hyvät, että vähän semmoiset reilut, niin menee varmasti talven yli ja sitten kuitenkin oli semmoiset tarpeeksi löysät. Ja neuloin näihin niin pitkä varren, kun sitä lankaa riitti. Näissä mulla oli kans 2,25 mm puikot, niin kuin aina näissä ohuissa sukissa. Ja näihin tekin tiimalasi kantapään ja muuten sitten neuloin ihan siliä ja joustinta. Ja nämä paino tasan 30 grammaa ja tää lanka meni nyt ihan kokonaan. Näissä taisi olla yhteensä 40 tai 44 silmukkaa, en nyt muista ihan varmaksi. Ja lisäsin tosiaan täällä käreensä joka toinen kerros. Sitten neuloin siljää, sitten tekin tiimalasi kantapää sille, että siinä oli pari välikerrosta. Sitten neuloin ihan muutaman kerroksen tuohon oikea ja sitten tein tuo joustimen ja päättelin sitten tuonne nuo. Eli näihin meni kokonaan tämä jämä ja nämä sai sitten portinsa seuraavaksi neulottua. Ja sitten sain portinsa vielä kolmannen työ valmiiksi, eli toiset tämmöiset alkutossut. Ja mä olin yleensä tehnyt tämmöisiä yksivärisiä, mutta mä tiesin, että tämä valakunnin lanka ei enää riitä, niin tekin sitten tämmöiset kaksiväriset. Ja näissä tämä varrelanka on semmoista saakavuolilankaa, joka on ihan pikkusen paksumpaa entä tämä valakunnin lanka. Mutta tämä oli jäänyt jämäksi, kun mä viime talvena neuloin meidän pojille pipoja. Niin mä ajattelin, että näistä voisi saada kivat varret sitten noihin tossuihin. Ja tätä lankaa meni 15 grammaa tätä värikästä, mutta niin meni tätä valakostakin. Eli nämä painaa ihan pikkusen sitten enemmän entä nuo toiset tossut. Ja näissäkin mulla on ollut 3 mm puikot. Ja ihan ohjeen mukaisesti on nämä tehnyt. Eli portissa parin päivän aikana mä sain neulottua 4 tossua ja 2 sukkaa. Ja olin kyllä tosi tyytyväinen näihin, mitä sain neulottua, että sain tehtyä pari vauvalahajaa ja sitten sain tehtyä tuolle meidän vauvalle sukat. Mutta sittenhän siellä piti tietenkin aloittaa vielä jotakin. Ja tämä keskeräinen työ löytyy tästä aivan ihanasta lammaspussukasta, jonka on ostanut mun neuleystävältä Heidiltä. Ja täällä on tämä handun lanka. Eli tää on siis 60% merinoa, 20 alpakkaa ja 20 nailonia. 100 grammaa on 400 metriä. Ja mä oon tästä neulonut sen paijan aiemmin tuolle meidän 5-vuotiaalle. Ja mulla oli vähän puhetta, että mä tekisin tästä paijaa sitten tuolle 4-vuotiaallekin. Ainut on, että tätä on ihan vähän liian vähän tätä lankaa. Niin mä en saa ihan kokonaan tästä paitaa, mutta mä käytän sitten Helma ja Hihoje Resori jotakin muuta väriä. Ja tässä on nyt tämä, minkä verran mä oon tätä neulonut. Eli portissa mä sain tehtyä muuten tämän, paitsi en näitä hihoja, joita mä oon nyt sitten neulonut kotona. Eli tekin tämän yläosan ja sitten vähän tuota Helmaa. Ja Resorissa on 102 silmukkaa ja siinä on 2,5 mm puikot. Sitten teki lyhennettyjä kerroksia sille, että ne menee näiden raklainitten yli eka ja sitten niin kauan, että ne melkein keskeltä yhdistyy. Sitten on tehnyt nämä raklainit, eli nämä lisäykset tänne. Ne on tehnyt joka toinen kerros ja niitä on semmoinen vajaa 20 kappaletta.
Sitten mä erotin nuo hihaslimukat ja loin tänne kainaloihin 8 slimukkaa. Ja sitten on neulonut nyt tuota vartaloa jonkun matkaa ja ajattelin, että välissä teen nämä hihat. Ja mä teen nyt näitä yksi kerralla, koska mulla on vaan tää yksi lanka, niin en sitten viittinyt pätkiä sitä lankaa enempää, vaan toinen pää on nyt tässä helmassa kiinni ja toinen on tuossa keskeräisessä hihassa. Ja täällä mä oon kaventanut semmonen eka vajaa 10 kerroksen välein ja sitten reilun 10 kerroksen välein. Ja nyt tää hiha on sopiva, niin laitoin tän tämmöselle kaapelille ja neuloin sitten sen resori jollakin eri langalla. Ja tänään sitten aloitin tän toisen hihan ja siihenkin on tehnyt nyt muutaman kavennuksen. Eli tätä lankaa on nyt 100 grammaa ja mä teen tästä ihan pikkusen pienemmän sitä aiemmasta. Ja teen nuo resorit eri värillä, niin mä uskon, että tää kyllä riittää. Mutta tän sain mukavasti alulle siellä portissa ja onkin tätä hyvin edistänyt sitten nyt parin päivän aikana, että sai eka hiha valmiiksi ja toinenkin on jo ihan hyvällä mallilla. Eli aika tuottosa oli mulle tuo neuleleiri. Mä en kotona pysty neuloa sille, että mä voisin vaan neuloa ja neuloa, että mun on pakko vielä tehdä muuta. Ja on mukavakin, että tulee tehtyä muuta. Huomas tuolla neuleleirillä sen, että kun neuloa niin paljon, niin sitten alkaa tuntua, että tulee hartiat kipiäksi. Ja muutenkin jotenkin se on niin semmoista monotonista se asento, että koko ajan tekee sitä samaa. Niin se ei pitemmän päälle kyllä tee mulle hyvää, mutta kotona sitten kun on semmoista, että neuloja välillä laittaa tiskejä ja hoitaa vauvaa ja pyykkihommia ja kaikkea, niin siinä tulee monenlaista liikettä, niin ei niin hartiat sitten rasitu siitä. Mutta neuleleiri oli kyllä tosi mukava. Oli mukava nähdä siellä semmoisia aiempia neuletuttuja ja neuleystäviä, mutta sitten tutustuin taas useampaan semmoista, joita en ollut aiemmin tavannut. Ja onkin tosi kiva, että mulla on tulossa tässä toinenkin neuleleiri vielä tässä lokakuun aikana. Eli mä oon lähdössä tuonne Rantalahteen neuleleirille. Meillä on sinne sitten vähän pidempi matka, mutta menen yhden mun neuleystävän kanssa sinne junalla, niin uskon, että siitäkin tulee sitten taas tosi kiva viikonloppu. Vielä en kyllä yhtä tietää, mitä mä siellä neulon, mutta onneksi tässä on jonkun aikaa vielä aikaa mietiskellä. Tässä oli mun kaikki valmiit ja tää keskeeräinen tällä kertaa. Päällä mulla on tässä tosiaan tämmönen neuletakki, jonka mä oon neulonut tässä kesä alussa itselle. Eli tämän nimi on Sammal. Ja tässä oli käytetty tuota vuonuen Wilhelmi villasukkalankaa. Ja tää on ollut kyllä tosi kiva. Mä melkein aina otan tämän päälle, kun mä otan jonkun neuletakin päälle, niin mä oon kyllä tykännyt tästä tosi paljon. Tämä on suunnilleen M-koko ja lankaa on mennyt semmonen, olisiko pikkusen reilu 3 vyyhtiä. Aika lailla meni sen ohjeen menekin mukaan, niin kannattaa kyllä katsoa, jos kiinnostaa tämmönen yksinkertainen neuletakki. Mutta jos on jotakin rintaneulosta ja sitten tässä nappilistojen vieressä, niin tässä menee tämmöiset palamikot. Ja nämä nappilistathan neulotaan samalla, kun tehdään tätä paitaa, niin tää on kyllä silleen tosi kiva malli. Mutta tämä enempää mulle jätteille tällä kertaa asia. Aivan ihana, kun olit siellä. Ja kiitos, kun jätätte kommenttia tai tykkäätte näistä videoista. Ne aina tuo mukavan piristyksen mulle. Nähdään sitten taas ensi viikolla uuden videon parissa. Siihen asti. Moi moi!